Ai ettien, että mitä muuta sitä voisi perjantai-iltana oikein tehdäkään, kun tota mankia työntää. Itikoita on aika paljon, ne syö mut tällä hetkellä elävältä. Mankissa on taka-akseli vähän tota solmussa niin sanotusti. Tää 125 on vähän semmonen, että tota jätät vahingossa vähän löysälle, niin kyllähän noi ketjun kiristimet ja muut menee sieltä sitten vähän solmuhunne, eli työntöhommiksahan se menisi. Päällä kanavalta löytyy sitten aiheesta video on nyt lauantaina, niin tota käykää tsiikaamassa. Mutta on tää nyt ihanaa, kun kesä on viimein täällä ja pääsee pitkästä aikaa mökin maisemiin vähän mopottaa, niin mä voin sanoa, että tää on hienoa. Tää on kyllä parasta harrastamista tää mopon työntäminen. Että tota, ei mulla oo tässä enää nyt 150 metriä ehkä jäljellä. Et kyllä mä niinku 250-300 metriä pääsin ajamalla ja sit se pomautti ketjut pois ja vaikka ne ketjut saa tästä nyt paikalle, niin ne on niin löysällä, niin ei täällä oikein auta ajaa, niin juu, vois mennä perjantai-ilta vähän paremminkin, mutta ei kai tässä. No nyt ei oo enää pitkä matka. Tää on kuulkaas tämmönen lasten tossumopo, potkumopo. Ai että mä tykkään 125 mankista. Lempi menopeli ja ympäristöystävällinen. Tällä hetkellä ei vie yhtään polttoainetta, kaloreita kylläkin kuluu ja maailma pelastuu, kun ei tuu päästöjäkään. Huhhuh, kyllä tässä hiki tuli.